Terve. Juomatestissä olisi täällä nyt tällainen otus. Kue saltesa hisputa sarampolason sota. Ja tässä on 5% alkoholia. Ei mitään käryä, mikä tämä on. Se on aika vähän omituinen tuoksu. Olisiko vähän jotain sitrusta tai jotain? No, tai varmaan tuota sarampolaa se on. No kokeillaan maistaa. Joo, hyvin tämmönen. Tää on siis sitrusmainen maku tässä. Jotenkin vähän sellainen, en tiedä mikä tässä on, mutta ne ei ole kyllä ihan minun makuun tämä. Vähän meinaa tökkiä. Joo, ei. Ei ole, tuo ei ole minun juttu. Ikävä kyllä tälle joutuu antaa 0,5/5 arvosanaksi. Noin, mukavat päivät. Se on morjes.